Se vaikea juttu ei ole se, että sä ymmärrät ne virheet, vaan se, että sä oikeasti muutat sen oman itses käyttäytymisen ja alat jotenkin niinku tekemään eri tavalla. Ehkä mä pelkään sitä, että sitä silti ei pysty korjaamaan niitä virheitään tai niinku muuttaa sitä. Että sitä vaan menee vuosi vuodelta eteenpäin ja tekee aina uudestaan samoja virheitä. Että muiden syyttelyllä ei pääse mihinkään, vaan jokainen tällaisen oman kuoppansa kaivaa. Niin se on ehkä se, mitä pelkää, että aika kuluu. Sitten kun on liian myöhäistä, niin sitä tajuaa, että sitä on tehnyt samoja virheitä koko ajan, mutta ei ole osannut niin kuin muuttaa sitä käyttäytymismallia, että olisi jotenkin ottanut onkeensa niistä virheistä. Ehkä sitä pelkään, että en saa koskaan korjattua asioita. Ehkä se on se. Vuosi 2015 alkoi. Kontaktisarjan kuvaaminen oli kestänyt lähes 3,5 vuotta. Meillä oli pilotti leikattuna valmiiksi, mutta palautteen perusteella alkua kommentoitiin sekavaksi. Te olette aina poissa. Istutimme jaksossa asioita, joita ei lopulta käsitelty mitenkään. Vaikka sarjan kuvaaminen eteni, itseäni turhautti se, että emme saaneet sitä leikkauspöydällä toimimaan. Älä koske muhun! Päätin, että ainut vaihtoehto oli muuttaa pilotin draamallista rakennetta. Samalla kirjoitin sarjaan uusia kohtauksia, joilla pyrin syventämään hahmoja. Kun kirjoitin uutta, lisäsin jälleen jäljellä olevien kuvauspäivien määrää. Samaan aikaan 2 jatkosan leikkaaminen oli edistynyt. Sinä muistutat paljon isääsi nuorena. Mutta huomasimme, että vuoden 2011 materiaalit olivat raamaltaan heikompia. Päätin kirjoittaa myös 3. osaan uusia kohtauksia. Pian jakson käsikirjoituksella oli pituutta huikeat 56 sivua. Kuvauspäivien määrä kasvoi entisestään. Yritin sivuttaa tämän tosiasian, mutta kello tikitti. 353 ensimmäinen. Minun oli pakko saada projekti etenemään, joten järjestin kiireellä kuvaukset Sorille. Oliko siinä? No, siellä. Mennään näin. Kyseessä olivat uudet lisäkohtaukset, jotka laajensivat jo aiemmin kuvattuja kohtauksia. Huoneisto pitää... Älä vielä. Dialogi oli kuitenkin takkuilevaa ottojen aikana, koska emme olleet ehtineet harjoitella. Huoneisto pitää... Eiks tuo Asku pitäis kävellä tuo? Asko! Lähtekää ihan vähän taempaa. Siitä jostain. Käy. Huomasin kuitenkin, että kun kohtauksessa ei ollut dialogia häiritsemässä, isän ja Askon ilmaisu oli vaivatonta. Kyllähän nää nyt sen verran vedestään kumminkin. Joo, vedestään. No niin, ja sitten. Lisäksi vaikeat kuvausolosuhteet tehostivat näyttelijöiden ulosantia. Ota siihen Asko semmonen niinku... tämmönen loppuun oikein kunnon kiihdytys, hengitys. Keuhkot siihen. Joo, kyllä. Fiktion ja todellisuuden rajat alkoivat häilyä. Majurina Huttunen palasi 2 vuoden tauon jälkeen jälleen kuvauksiin. Hän kysyi, koska projekti mahtoi oikein valmistua. Miksi äiti kuoli? En osannut vastata. Kello tikitti. Voitaisko me puhua? Sammu poikki. Niinhän sä oot aina tehnyt. Setissä oli niin kylmä, että kameran akut tyhjenivät jatkuvasti, Laitetaan kamera. joten jouduimme turvautumaan varakameraan. Sä et tiedä mistä sä puhut. Kusipää! Rosoisempi ilmaisutyyli alkoi tarttua nyt myös muihin tarinan hahmoihin. Tää on kaikki sun syytäs! Rankat kuvausolosuhteet edesauttoivat luomaan synkempää tarinaa. Sä et voi jättää mua.
Mihin sä meet? Tunsin vihdoin päässäni lähelle tarinan vaatimaa tyyliä. Ja halusin ehdottomasti jatkaa kuvauksia. Mutta meillä ei ollut edelleenkään kuvauspaikkaa Nysteenin kampanjatoimistoksi. Teimme kevättalvella pelkästään erilaisia ulko- sekä lähikuvia. Keväällä sain tiedon, että Paperiliitolle lähettämäni apurahahakemus oli hyväksytty. Tähän mennessä se oli ainut ulkopuolinen tuki, jonka saimme kontaktiin. Kun vihdoin saimme apurahaa, tunsin velvollisuudekseni ratkaista jo puoli vuotta kestäneen kuvauspaikka-ongelman. Kampanjatoimistokohtaukset piti kuvata, joten aloin pohtimaan ongelmaa käytännön kautta. Minulla oli pääsy Sorin autiotaloon, joten helpoin vaihtoehtoni oli hyödyntää sitä. Mutta kuinka Mälkiä ja Valkeapää tutkisivat Nysteeniä ilman kampanjatoimistoa? Ja kuinka toteuttaisimme sen Sorin rakennuksessa? Silloin saan ajatuksen. Valkeapää voisi salakuunnella kampanjatoimistoa ja tekisi sitä etäältä kodistaan käsin. Koska katsojan ei tarvinnut kuin kuulla, mitä kohtauksissa tapahtui, ei meidän tarvinnut kuvata niitä. Pystymme kertomaan merkittävän määrän luonnollisia käänteitä ilman, että poistuimme Valkeapään asunnosta. Vallitsevassa tilanteessa ratkaisu oli tuotannon kannalta suorastaan torjuntavoitto. Salakuuntelukohtauksia suunnitellessa vierailin Tonin kanssa Tampereen vakoilumuseossa. Siellä saatiin hyvää tietoa 60-luvun vakoiluteknologiasta ja itse elokuvaan tehdyt propit mukailivat suhteellisen uskollisesti aikakauden laitteita. Vaikka salakuuntelu oli hyvä suunnanmuutos, se ei ratkaissut kaikkia ongelmia. Meillä oli kohtaus, jossa Mälkien piti saada yhteys Nysteenin kirjanpitäjään. Päätin kuvata Mälkiän murtautumisen tämän kotiin, jonka pystymme myös lavastamaan Sorille. Sitten näyttelee tehtiin Asko. Ja Asko tosiaan vedetään muutama pötköä. Mikä on Nysteenin kytkös? Kohdat, joissa oli paljon dialogia, muodostuivat jälleen vaikeiksi toteuttaa. Mikä on Nysteenin kytkös? Orantiin. Uudestaan Ostrantiin. Mikä on Nysteenin kytkös? Osterantiin. Vasta riittävän toiston kautta onnistuimme puskemaan toiminnan läpi. Mikä on Nysteenin kytkös? Osterantiin. Kiitos. Siellä on kaksi hyvää. Otetaan seuraava repla. Myös raskas hengitysmetodi sai Askosta irti hyvää fyysistä ulosantia. Muista iso hengitys siihen, kun se puhuu Johannasta. Voit vähän irvistää tuolle tyypille ja sit lähdet viemään sitä. Tapaat tällä oikealla kädellä kiinni ja sit kuuluu laukaus. Pudottaa aseen ja sit sen jälkeen vedät tänne ja sulla on edelleen ase tässä näin. Jukka Savolainen, joka esitti kirjanpitäjää, ilmoitti seuraavana päivänä, että hänen ranteensa oli murtunut. Loppuvuoden kuvaukset oli kirjaimellisesti aloitettu rytinällä. Sä todistat. Todista mitä? Se Johannan tietolähde. Mitä sillä tapahtuu? Asko, sä nyt ihan vitun. Asko meni tosi hyvin. Vittu, sä oot ihan hyvä. Tehdyt radikaalit ratkaisut antoivat minulle rohkeutta pohtia realistisesti myös kontaktin jatkoa. Mieleeni syntyi mullistava ajatus, että kokonaistarinasta koostaisi yhden pitkän elokuvan ja sarjaversion ylimääräiset juonilinjat poistettaisiin. Aleksi epäili vahvasti ehdotustani, koska olimme tehneet sarjaa rakenteella, jossa päähenkilöt vaihtuivat jaksoittain. Myös se tosiasia, että vuoden 2011 materiaalit tarvitsivat päivitystä ja uusia kohtauksia toimijakseen osana elokuvaa, oli ajatusta vastaan. Pian oli selvää, että edessä oli vain yksi vaihtoehto. Yhdistäisin Mälkiän sekä Valkeapään kohtaukset yhden pitkän elokuvan rungoksi. Tämä tarkoitti sitä, että kahden ensimmäisen kuvausvuoden kohtaukset jäisivät elokuvasta pois. Päätös oli iso.
mutta siinä hetkessä yllättävän helppo. Vuosia kestänyt raskas matka oli valmistanut minua sitä varten. Kamera. Kirjanpitäjän kotikohtaus Sorilla oli viimeinen, jonka ottojen alussa lyötiin klaffi Kontakti 2 nimellä. Tämän jälkeen kuvasimme yhtä kontaktia.